Terve! Tänne olisi aiheena reputestaus. Lataisin sinne tarvikkeita. Tuo painaa 10 kiloa tuo reppu, niin testataan sitä ja tehdään sitten kaupunkivaellus täällä Lappeenrannassa. Ja katsotaan vähän paikkoja. Tästä saattaa tulla 100 tilaa ja spessu tästä videosta. En tiedä vielä paljon tilaajia on. Tällä hetkellä on 4 tilaajaa vaille 100, niin tehdään tästä mahdollisesti sitten spessu-video myöskin. Kiitos paljon tilaajille. Alkaa näyttää hyvälle tää juppituupitekoni. Mut lähdetään jatkaa matkaa, niin keretään hyvissä ajoin sitten. No niin, nyt alkaa maisema vaihtuu. Mennään seuraavaksi tonne keskustasuuntaan ja vaihtuu asfalttitieksi kaupunkimaisemaksi. En tiedä miten pitkä reissu tästä tulee. Tavoite on että yli 10 kilometriä kuitenkin. En oo suunnitellut tarkempaa. Kävellään sitten vaikka siksakki, että se tulee se 10 täyteen. Mut jatketaan. Hyvältä tuntuu tää reppu. Nämä olkaimet on aika hyvät. Selkä tietysti alkaa vähän hikoilemaan. Tuolla kun ei ole hirveästi mitään ilmanvaihtoa tuolla selää takana, niin, mutta ei se mitään haittaa. Ainakin toistaiseksi tuntuu tosi hyvältä tää reppu. Jatketaan matkaa. Siellä on kauppakeskus Iso-Kristiina. Siellä on vaikka mitään kauppoja. Oma lempparikauppa on yllätys partioaitta. Siellä on leffateattereita ja ravintoloita ja vaikka mitä. Siinä on koulu ja tuolla on vesitorni. Mennään käymään tuo vesitornilla seuraavaksi. Joskus työkaveri kanssa tullut vaihdettua tonne ylös reunalle, niin siellä on punaiset huomiovalaissimet, niin tullut vaihdettua lamput sinne, niin se on aika jännä työmaa kyllä. Tottu tuohon korkeuteen. Sieltä on hyvät näköalat tuohon kaupungille. Tuossa näkyy ikkunat tuon tumma osa alapuolella, niin siellä on joskus ravintola. Tuo on ihan hieno paikka kyllä. Täällä on näköjään joku näyttelykin. En tiennytkään. Tossa on joku ravintola ja on se aika korkea. Ollaan täällä Kimpisessä ja tässä on ulkopunttisali. Täällä on kaikenlaisia kidutuslaitteita keksitty ihmisille ja on täällä pari kertaa käynytkin. Mitäs tässä on? Taljan laitetta ja penkki, vinopenkki, kyykkylaite. Sitten tuolla on vatsalihas ja selkälaitteet ja tuolla on joku teline, mien tuonne kehtaisi mennäkään.
Joo, ne on ihan hyviä ilmaisia paikkoja. Kannattaa hyödyntää. Urheilutalolla on vähän enemmän laitteita. Lauritsalassa on 1 ulkokuntosali tietääkseni. Myllymäessä on 1. Oliko vielä Huhtiniemessä 1? On näitä aika monta täällä kuitenkin. Tuot löytyy sitten levypainot ja tankoja ja telineitä ja sen sellaisia. Ne on vielä lukittu näköjään. Tuolta tultiin äsken ja tuolta suunnasta. Tää on nyt Valtakatu. Tossa on vanha tolppagrilli joskus. Hiljaiselta näyttää kylää kyllä. Mennään tonne päin. Siinä on vanha elokuvateatteri. Nykyään tuo semmonen kulttuuritila. Että tuolla käy bändejä ja muita esiintymästä. Tuohon on suojeltu rakennus. Sanottiinko tätä taloa ampparitaloksi vai mehiläistaloa? Kumpi tää nyt oli? Tuolla on tommonen hieno kuva tuolla yllällä tehty. Aletaan saapua Rakuunan mäelle ja tässä on nuo portit. Tommoset hienot Suomen leijonat tuolla. Nyt ollaan täällä Rakuunanmäen juurella, niin mennään kohta tonne kattonut vanhoja kasarmeja. Ollaan hetki tässä. Hei, varoa vähän, elää jää paljon väistynyt. Täällähän on panssarivaunuja tässä Rakuunanmäen juurella. Ja tässä on saksalainen rynnäkkötykki Stuk 3, suomalaisittain Sturmi. Meillä on tarkoitus tehdä näistä vaunuista niin sellainen minisarja. Ne on jo 1 jakson kuvannut ja pitäisi 3 tehdä vielä kun kerkee ennen kuin tulee syksy. Niin jos sais tehty jossain vaiheessa. Niin katellahan näitä vähän läpi nopeasti pääpiirtettä, minkä näköisiä ne on. Tää on tän näköinen etuviistosta katottuna ja katsotaan vähän vielä eri suunnasta. Tän näköinen tää on takaviistosta päin katottuna. No se hienon näköinen. Tosi matala kyllä. Vaikea havaita. Katsotaan seuraavia vaunuja. Nyt seuraavaksi sitten. Tässä on sitten neuvostovalmisteinen T-54M 1951. Maailman levinnein panssarivaunu. Näitä on kopioitu vaikka kuinka paljon kiinalaisten toimesta ja muuta. Katsellaan vähän tätäkin lisää vielä. Tän näköinen tää vaunu on täältä päin katsottuna. Eipä nää nykymaailmassa enää ja paljon tehdä vanhentunutta tekniikkaa. Nykyaseella on helppo tuhota tällaiset purkit.
Tässä on sitten brittiläistä rautaa. Tää on komeet vaunuja. Tää kerkesi just Euroopassa toisen maailmansodan loppuvaiheessa jopa taistelukentälle. Ja Suomeen näitä hankittiin vuonna 60 muistaakseni. 60-luvulla oli käytössä tällaiset vaunut sitten. Tää on ollut vissi ihan oikeesti hyvä vaunu silloin aikoina. Meillä on vielä yksi vaunu kattomatta tuolla. Katsotaan se kohta sitten. Tääkin vaunu on brittiläistä rautaa, niin kuin varmaan ulkonäkö antaa ymmärtää. Tää on Charioteer-niminen vaunu ja ensimmäiset tehtiin vuonna 1952. Ja tässä on sama alusta kuin tuossa edellisessä. Ja Suomeen hankittiin ensimmäiset vuonna 1958 ja viimeinen poistui käytöstä tammikuussa 1980. Tämähän on panssaritorjuntavaunu ja ilmeisesti ei mikään kovin onnistunut vaunu. Piti brittien saada jotain sitten nopeasti tehty Neuvostoliiton raskaita vaunuja vastaan, niin sitten ne kehitti tällaisen. Tän näköinen tää Charioteer-vaunu on takapäin. Tää on tuo aika kulmikas vehe. Ei paljon kimmoketta ota, jos laaki ossu. Täällähän on tämmönen tykki myöskin. Mallia 155 K77 eli vuodelta 1877. Ja oliks tää nyt se hyppyheikiksi kutsuttu tykki, mikä vaati 2 tähystäjää. Toinen tähysti mihin ammus osuu ja toinen tähysti mihin tykki lensi, kun oli ammuttu. Niin iso rekyli tuossa ja ei mitään jousituksia tai muita, niin tainnut pompata aika kovasti. Jatketaan seuraavaksi matkaa tuohon Rakuunanmäkeen, tai siis myöhän ollaan Rakuunanmäellä, mutta kävellään tuon vanhan kasarmialueen läpi ja sitten tavoitteena olisi mennä tuonne linnoitukseen. Hienoja nämä vanhat kasarmirakennukset. Nämä on tehty joskus 1800-luvulla. Silloin on ollut aikaa tehdä kunnolla. Täällä on näitä jotain joukko-osastotunnuksia. Täällä on ollut Rakuuna-eskadroona. Eli tuot yllä tuo vasemmalta niin lippueskadroona. Sitten on kuolemaneskadroona, iskueskadroona, Rakuuna-koulu. Sitten on Sallava keskellä niin vasemmalla Rakuuna-soittokunta. Sitten on esikunta. Sitten on esikuntaeskadroona. Ja sitten tuo tuhojahusaarit on tuo, missä on tuo nyrkki. Sitten alhaalla, missä on tuo karhupää, niin se on mustat husaarit. Sitten on huoltoeskadroona ja kuljetuseskadroona. Tuolla on vähän uudempaa rakennusta, mutta onneksi on tehty kuitenkin samaa tyyliä vähän kuin nämä vanhatkin. Ettei ole tehty mitään betonimöykkyjä, niin pysyy tää alue kuitenkin tyylikkäänä sitten. Siellä olisi huoltoasema. Mä ajattelin, kun
Kävi kahvituttamaan. Tässä on mennyt sen verran aikaa kuvates. Niin vois käydä kahvilla. En mie nyt retkikeititä mihinkä tähän käydä virittämään. Niin pitää vissiin käydä niinku ihmiset tuolla ostamassa valmista kahvia. A few moments later. Aletaan pikkuhiljaa saapumaan linnoituksen alueelle. Tuolla näkyy noita palleja ja tämmösiä. Niin jatketaan vaan matkaa. Tässä on vähän osvittaa, miten korkeat nämä etuvallit on. En niistä anneta ihan äkkiä kiipeä, mutta tikkailla tietysti pääsisi. Aletaan mennä tuonne linnoituksen mäelle. Vanha Mukulakivi katua täällä. Siinä on minun laittama pylväs. Tuli työkavereiden kanssa tehty nämä valot tänne linnoitukseen. Oli aika kylmä keli silloin. Parikymmentä astetta pakkasta ja se tuot Saimalta sitten puhalsi tänne. Oli kuin tuulitunneli. Vanhoja rakennuksia. 1800-luvulta taitaa olla. Tuolla on jotain tykkejä, niin mennään katsomaan. Ei oo mitään tietoa mitä tykkejä nää oikein on. Laitettu lätkä tohon päähän, muutenhan se olisi täyn kaikkea roskaa, kun ihmiset roskaa kuitenkin. Siinä on Yleisradio. Se tarjoaa ihmisille korjaan riippumatonta tietoa, mitä maailmalla tapahtuu. Jatketaan matkaa. Siinä on jalkapuut. Ennen aikaa, jos joku hölmöili, niin se sai julkisen tuomio ja saivat ihmiset katsoa, mitä joku ihminen on tehnyt. Niin nykyään jos sellaista tehosten vaikutusta, kun annetaan vaan pikkusakot. Siinä on taidemuseo. Tullut joskus käytyä tuollakin. Kävellähän tohon valleille. Täällä nuoriso aina viikonloppuisin juo pussikaljaa. Pitävät piknikkiä täällä. Siinä näkyy satama. Ja Saimaa. Mennään tonne satamaan kohta puoliin. No pääportti, mennään alas tuosta. Joku on kyllä laittanut hienot katuvalot tohon. Tuolta me tultiin ja tuonne ollaan menossa. Siinä on noita linnoituksen valleja. Oltiin äsken tuolla ylhäällä. Tuossa on nuijamies Lappeenrannan vaakuna.
kukkaistutukset. Siinä on risteilylaivoja. En tiedä, että onko ne enää toiminnassa sitten. Joskus tullut käytyykin ja ihan hyviä reissuja oli tuo Saimaa-kanava risteily. Tän näköistä satamassa. Siinä on Suvi-Saimaa ravintolalaiva ja sitten tuolla on Prinsessa Armada. Taitaa olla kiinni. Mä ajattelin, että jos olisi saanut kylmiä virvokkeita ja taksilla kotiin. No, jatketaan matka. Sieltä saa sitten vetyjä. Niitähän ei muualta saa kuin Lappeenrannasta. Kävellään poispäin satamasta. Joka on nyt jotain 8 kilsaa vähän päälle taitaa olla matkaa kertynyt. Tuolta päin ollaan tulossa. Siellä näkyy linnoituksen vallit. Siellä näkyy hyppytornit. Ja tuolla on sitten uimaranta. Tuolla on joku vesiliukumäki. Tuli just tähän uimarannalle. Täytyy pitää pieni tauko. Tarkisti äsken, niin 9,5 kilsaa on tultu. Siinä olisi muutama hanhipaisti. En tiedä mikä siinä on, kun noita ei saa metsästä. Noita on ihan hirveästi täällä Suomessa. Sitten ne paskoo nämä kaikki nurmialueet. No, antaa heidän olla. No niin, nyt on tultu 10,6 kilometriä. Matka on vielä ehkä 3 kilometriä. Sen näkee siitä. Reppu toimi tosi hyvin. Toki selkä hiostuu ja pikkasen nämä nämä epäkkät on vähän väsähtänyt, mutta se ei johdu tosta repuusta vaan ihan itsestään. Enemmän hartiatreeniä ja reppukantoa, niin kyllä se siitä marssikunto kehittyy sitten. Mutta ei mitään, jatketaan matka. Nyt vaikka olemaan loppusuoralla tää reissu. Tultiin tähän Saipa kotihallille kisapuistoon. Meilläpäin on sanonta, että jos jossain on paljon ihmisiä, niin porukka onko Saipa pelissä. Lähdetään jatkaa matkaa. Selkä on hirmuisen märkä. Kunnon hiki päällä. Ei se haittaa, hyvin menee. Päästiin takaisin metsämaisemaan. Täällä on jotenkin lepposampi olla kuin tuolla kaupungin keskellä. Ai. Perki. Ai. Ai. Tiukkaa tekee.
Huhhuh. No, ei tuo nyt niin paha ollut. 13,2 kilometriä. Ihan ok matka kuitenkin. Menehän tässä aikaa, kun kuvailee samalla. Ei ole pelkkää kävelyä. Niin. Ja tietysti kaupungissa on nyt vähän erilaista kävellä kuin sitten taas tälleen metässä. Mutta ihan hyvin toimi reissu. Reppu toimi ja kaikki toimi. Tämä on hyvä tämmönen yhdistelmäreissu, että vähän kävelytreeniä, repputestiä ja sitten kotikaupungin esittelyyn. Tuolla kaupungissa kun kävelee, niin siellähän ei voi oikeastaan puhelinta jättää kuvailemaan mihinkään. Joku kun nappaa sen, niin lähde sitä sitten juoksemaan reppuselässä kiinni. Niin voi olla, että jäät kakkoseksi siinä hommassa. Pitäis katsoa repun sisältö katsoa vielä, että jos jotain kiinnostaa, niin mitä mulla oli tossa, että mitä kaikkea sinne mahtuu, niin saa vähän osviittaa sitten. Eli etutaskusta löytyy seuraavanlaisia tavaroita. En tätä hirveä täyteen laittanutkaan. Lompakko, ensiapulaukku tai pakkaus, linkkuveitsi, varavirta lähe, muuta siellä ei ollutkaan. Sitten täältä päätaskusta löytyi varapaita, vesipullo, toinen vesipullo, retkikeittisetti ja polttoaine ja kattila. Vähän kahvi, jos olisi tullut keitetty. Sadeviitta. Sitten on tämmönen ite kasattu taistelumuona pakkaus. Lisää vettä. Niitä on 2 pulloa, eli tossa on 2 litraa ja sitten tässä on 3 litraa vettä. Täällä on se kuppi ja lusikka ja kupikansi. Sadetakki ja sadehousut. Muuta ei ollutkaan sitten. Ton verran painoa. Se on 10 kiloa. Reppu mukaan lukien. Et kyllä tonne aika hyvin mahtuu tavaraa kuitenkin. Tämmönen video oli tällä kertaa ja katso nyt, onko 100 tilaajan spessu. Hyvin lähellä on ainakin, että sen näkee sitten. Ja kiitos paljon tilaajille ja katsojille. Teitä vartenhan näitä tehdään. Ja laittakaa ihmeessä kommenttikenttää sitten ideoita, jos haluatte jotain sisältöä, että minkälaisia videoita haluatte, niin pyrin sitten toteuttamaan. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään sitten ensi kerralla. Morjens!